Joo, tässä taas. Tähän aikaan vuodessa kevättyöt alkavat maaseudulla. Koitetaan laittaa aitoja ja muita kuntoon yhä enemmän ja enemmän, eläimiä ja enemmän pihalla, tosin joissain tapauksissa ne on ollut ympäri vuoden pihalla, mutta kumminkin maata valmistellaan, käännetään, koitetaan lannoittaa, laittaa istutuksia viljellä, että homma lähtisi taas alkuun ja saataisiin ruoantuotanto valmistettua. Ja tässä on yleensä ongelmia. Mutta Ukrainan maanviljelijöillä ongelmat on miinat ja räjähtämättömät ammukset. Eli tässä on aika karu tilanne. Mä oon muuta juttuja tehty. Ukrainalaiset viljelijät yrittää nyt jotenkin saada tätä hommaa etenemään, mutta ne viljelijät ajautuu konkurssiin. Ne ei niin kuin saa tuotettaan markkinoille millään. Ja viljasatojen tämä väheneminen on maailmanlaajuinen uhka. Ruokapula. Elintarviketurva voi olla ihan hirvittävässä tilanteessa. Eli maanviljelijät, kun ne on, riskeerätkö ne henkensä poistaakseen miinat ja räjähteet ennen kylvokautta? Ne koittaa siellä olla. Koska miinaraivaus Ukrainassa, se on täysin niin kuin ylikuormittu. Ne yrittää esimerkiksi kaupungeissa ja muissa purkaa näitä räjähteitä. Lasten leluihin ja muihinkin on piilotettu juttuja. Kertokaa jotain vähän sitä miehittäjästä tässä vaiheessa. Eli se miinaraivaus on ihan jättiläismäinen urakka. Jotkut puhuu vuosikymmenten työstä, mitä joudutaan tekemään. Ja eihän tämä sota ole vielä edes päättynyt. Nähtävästi jatkuu vielä vuoteen 2024, jos pahimmat arviot pitää paikkansa. Tai yli senkin, minkäs teet. Eli jotain on yritetty keksiä. Tässähän on joitain ratkaisuja tehdä. Jotkut viljelijät on tehnyt kauko-ohjattu traktori, jossa on niin kuin otettu tankiosista ja muita tuohon eteen, että vähän niin kuin kivenkerjuukone, mutta tässä tapauksessa on miinankerjuukone, yrittää jollain tavalla raivata sitä peltoa, että saisi kylvötyöhön. Miettii sitä, ensin pitää pellolta kerätä miinat pois, huvittaa hetki aikaa, kunnes sitten tajuaa vähän tarkemmin, mitä hemmettiin siinä tapahtuu. Ja onko tällaiset kotitekoiset miinanraivauskoneet mitenkä tehokkaita? Kyllä ne jossain määrin toimii, mutta saako ne kaikkia? Hei, saako se ammattilaiset kaikkia kerättyä siihen työhön nimenomaan tehdyllä välineistölläkään? Joo, eli tämä on karua sinänsä. Mutta ainakin ihmiset yrittää. Niin kuin sanoin, tässäkin on hienoja kuvia ja muita löytyy, että ne yrittää venäläistankista irrotetusta miinaraivaista kaikkia niin kuin tehdä kotitekoisia raivaajia, joilla ne koittaa raivata etäyhteydellä sitä. Toivottavasti toimii, että koska me oikeasti tarvitaan tätä. Jos viljan tuonti Ukrainasta vaarantuu, niin kuin puhutaan, niin meillä on, voi olla maailmanlaajuinen jälleen nälänhätä käsillä. Viime vuodesta selvittiin, kun oli varastoja ja muita vastaavaa. Ja jossain määrin lauhatalvi pelasti energiavuoron. Mutta lauhatalvi aiheutti sen, että nyt on vedestä ja muusta pulaa. Mä tein juttuja siitä, miten esimerkiksi Etelä-Euroopassa ja muualla Keski-Euroopassa ei ole ongelmia vedensaannin suhteen. Miten pärjää maanviljelijät? Että tässä voi olla hyvin vakava tilanne vielä edessä. Ja tämä voi niin kuin sanoa jatkuu vielä seuraavakin vuoteen tai muita. Voi olla, että tämä kylvökaus, toivotaan, että ne onnistuu. Koska me tarvitaan, että tämä onnistuisi. Eli jos olet oikeasti nälänhädästä huolissasi, niin ehkä se kannattaisi tässä vaiheessa ihan hallitusten miettiä, että ehkä meidän pitää antaa aseita kunnolla Ukrainaan, että se saa ajettua ne pois. Koska, no, meillä on maailmanlaajuinen nälänhätä tulossa. Toivottavasti se onnistutaan välttämään. Mutta ei näytä hyvältä. Tässä kaikki. Jatkoi.